Meris. Pela. Play for world. Ne flashas, mut... I am coming. I'm being annoying. No chamberi vaan tuli silleen, että se näki jo valmiiksi. 55 chamberi ja 50 viperi. Vittu, se just teleporttas siitä. Mikä hiiri. Onks sieko taas Marshall? Sheriff. Marshall Sheriff only. Joo. Oi vittu. Millä serverillä me ollaan? En tiedä enkaan Stockholmissa, koska mulla on 26. No, mulla on 60. Näkeekö se jostain tässä peliaikana? Ei. Tää on varmaan Viper varmaan hostaa, että onko sillä 20 itse? Varmaan A, kuuluu ihan vitusti ääni A:lle. Kysyn mistä Viper on kotosi. Servo on siellä. Jep. B:lle reissi. Last player standing. Spike planted. Guys. Taas speedrunning. Menos. Ah, okay. Let's go. Go to sleep. Meillä on yksi tappo kahteen roundiin. I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? So, what's the plan? Mä en tiesikö sä vappu, et Neonil pystyy mennä tosta kolosta silleen, kun slaidaa tässä niinku... Kun tiedätkö, juoksee tälleen slaidaa, niin sit voi mennä siitä kolosta. Mistä kolosta? Siitä vesikolosta, mistä äsken menit. Ruusu, mulla on video todiste, kun sä meet siitä. Ei oo, et sä rekordannut sitä kuitenkaan. Midis. Sage. Bell, Kaijo. Miten vitussa mä en mukaan osunut tätä? Kois. Sake B-linkis. Ei varmaan enää kukaan oo täällä ruveta. Mä en voi mennä B-linkin kautta. Saattaa olla Sake tässä. Sehän oli. Olihan se. Osuin sitä päähän. Joo, se varmaan hiilas, koska mä ammuin sen sitä 17. Tää menee hyvin. 3 roundia, meillä on 2 tappoa. Me tuplattiin meidän tapot. No ei nyt, kun mulla on kerrankin rahaa. No eikö se ei vaan, niin sulla on ensi roundiakin rahaa, kun kaikilla muillakin on rahaa. Joo, vaan mulla ja sulla on rahaa. Ja vaan sulla riittää kunnon aseeseen. Ja täys siellä. Voi vittu, mä oon paska. Vittu saatana, se tappoi minut. Neljä kahdeksan Kaijoon. Spike planted. Enemy spotted. 110 chamberia. Vappu, kolautitko sun pään? Kolautin. Last player standing. Uusu ylhäällä Kaijo. Sä oot aika kuollut.
Just kun mä aloin spekteittää vappuun, niin vappu kolottaa sen pään. Mä en ihan osaa pelaa. Tai mä en ihan muista, että mit... Niillä on täydet rahat. Joo, en ihmettele. Joo, 4 roundia putkeen. Ja me ollaan tapettu 3. Tässä on 20 lifea. Mä oon tehty 3 niistä. Mä oon tehnyt niistä 2. Vittu. You will not kill my allies. Chamber Bell. Mä en ollu yhtään vaan. Keijo miinus 100. Tulitse, että tulee tänne. Se Keijo vai? Mm. I don't... Bye! No Viper näköjään tuli. Ah, Bellä kaikki loput. Thunder näki ne kaikki. Totas kasas. Reloading. Kaikki. Sitten varmaan no. Kaikki. Vaan ei yhtään ole naippaa. Oh. Oh, sait sen tapettua. Ne rupes ressaa sitä Keijoa. Mä en tiedä miksei se Viper laittaa sen valliin. Oi, tappaa sen chamberin vappu. Ah, se odot. Spike down B. Last player standing. Fucky him. Man. 10 seconds left. Okay, some more bad. Mä saan tappasit kiist. Et niin. Mä luulen, että se näkee sun pään. I'm not peeking. No toi haluru. Oliks se joku teistä? Se oli Keko. Niin oli. Se on aina Keko. No, en tietenkään. Pipi Liz. Let's get this done. Sure. Sure. Yeah, kunnon huuto. Okei, easy. Good A. A vai B? Molemmat puolet. Onko okei, joo. Joo, mutta A on vissi ulti. Viperin ulti. Last player standing. Oh my god. Hyvät maistista. Voi vittu. Se plantaa meille. Run. Pääs, pääs. Me ollaan käyty myös uimassa joka päivä. Poni. Ei, ei oo niinkaan. Poni ei käy niihin joka päivä. Mä en joka päivä jaksa. Kuule, se on sellainen lihaskippu, et... Mitä takaa persee? No, on aina ollut sen ongelma. Takan on perse. Kyllä. Okei, okay, mä en tarvitse asettaa, koska mulla on knifesit. Sä et tarvii ees puukkoa. Heitä sun puukkovappu tonne. Puukko. Sinne. Voiko se heittää? Voi sä lähe. En mä usko. Tänne tuli vipuskan puoli. Ei voi. Missä sä oot? Aalla. Joo. Aha. Oisit pysyä siellä puolella. Mulla pitää samaa puolella. Mä pääsään.
No voi, sä tulit tielle! Sä et mennyt, etkä ette tulit mun tielle. Et, sä et ite mennyt, etkä ette tullut pois tielle. No, mä yritin varoa sen sun vitu flashiin. No, sä väistit just sen mun tielle, että mäkään pysynyt kurkkaan. An operator. Spike planted. Tällä kertaa ei marssali. Uus, mä varoitin, että mä flashään. Niin, niin mä käännyin silleen, että mä en näe sitä. No, sä silti flashäännyit. Mä näin, että sä flashäännyit. Niin, flashäännyit sä ammuit johonkin jalkoihin. Ei, mä heitin sen maahan. Exactly. Oi saatan. Mitä mä sain assisti? Ah! No! Se keijo tuli tuolta. Mä ihmettelin, mistä se oikein heitti se flashin. Aika hiljainen, mä veikkaan, että se on B. Midisääni. Midisreissi. Midiskeijo. Vittu, se ampui nopee päähän. Miten vittu se ampui noin nopee päähän? 116. Meidän, no. Meidän matsi vaan loppu kesken kaiken. Tuli vaan match terminated. What? Teacher detected. Yeah. Mä olin vaan sen, what? Se oli sit toisesta tiivistä, me ei reportattu tai mitään. No ette kai sun kesken pelin. Ja mut voithan se reporttaa kesken pelin. Joo. Spike planted. Reporttaan kaikki kesken pelin. Mä ei. Eli se cheattaa. Meillä oli yhdestä, me pelattiin kanssa silleen, että meillä oli se oli meidän tiimissä. Meillä oli videomateriaalia siitä, kuinka paljon se silloin oli jotkut häkit päällä. Out of charges. Go to hell. Tracked by the change. Se uusi skin. Mene ei oikein mene kovin vahvasti. No ei, mä menen tänne B:lle. Tosta A:sta ei. No, tää on vaikka aika attack-sided mappi. No vähän niinku joo. Mielestä. Jos tää niin vitukaan on routeittain. Miten mä en mukaan osunu? Joku ottaa A:lla orbia. B:llä chamber opilla. 55 KO. Spike down A. You will not kill my allies! Chamber down. Last player standing. Siellä oli oppi. Ei se olisi muuten kurkannut mua. Ai saatana. Spike planted. Vähän hitaat on kyllä nämä refleksit. Ainakin mä sain kolmasosan lisää tappoja. Tai periaatteessa puolet. Joo, puolet lisää.
Niin niitä pääsee tän päälle. Mm. Tiesit sen? Tiedän. Missä sä oot? Okei, tää on hyvä. Onks B-llä tyyppejä? Joo. Oh. Heittää tänne kaikki niiden jutsille. Welcome to my world. Many enemies B. Spike down B. Me ollaan tulossa Reinan kanssa. Siellä on Viper ulti. Ai vittu. Siellä on Shambaa Robin kanssa. One enemy remaining. Toi vitun kasalla. Näin. Siinä on last player standing. Yay! Go. Se on. Siinä. Siinä kasassa, missä on vitusti ruumiita. Onks se joku oppis kiinni? Ei näyttää. Mut siellä chamberilla oli oppis kiinni. Glitch pop! Glitchi poppu! Onks tää glitchi poppu? Saatana. Näytä. Aika hieno. Bella. Mä oon chat, mun kuuluu saada oppi. No okei, okay, siinä heitämässä vannan. No voi vittu! Onks tää niitten vaan? Eiku joo, ei milloin Viperi enää. You want to play? Let's play. Tule chamber. Oi vittu, se oli nopee se saakelin reissi. Chamberi ulti, se on B. Hyvä Thunder. Spike oli chamberil, se on B-longin. Se oli jossain tää midissä. Okay. Mä tiedän enää. Missä se on? Jos sä pystyt vaan suojaa tätä... No okei, tää Reina lähti menee. Aa, tos! Electrocute! Juoski! Last round in the half. Ei, me saadaan ehkä 4 roundia. Kaikuuks teillä? Ei. No, mä kuulen väliin teijät samasta tai niinku... No silleen, mä oon mitään. Joo, ei mut siis niinku toi... Kun tulee noit kuulutuksia tai noita. Kaikuu. Ai ei. Sillä tai... En mä tiedä. Kutas ne ei flashaa tätä? Voi vittu mun... Aaaaah! Voi jo B, mun tähän on B. 3 B. Toi reissi ampuu ihan vitun nopee. Tietenks korkkasys nyt? Odinilla. You are powerless! Fire in the hole! Aina tuli sun A:lla. Ne on kaikki B:llä. Spike planted. Ei tuu, se ei tuu vedenko. Tää on ehkä vähän hidas reitti. Joo, mutta sä et oikein hii saitille. Sä et ehkä tappoi. Vittu! Noist vaan kurkannu. Mitäs? No, sait sen tappoi. Tää on vika roundi, there is no save. Nyt samalla tasolla tonkaan sille, oho.
Onks toi poika vai nainen? Sitä ei tiedä. Se on poika. Mä veikkaan, että se on... Ne on molemmat. Oho, se on ladyboy. Se on kirveesti ladyboy. Kuulostaa ikävältä. Niin, mä olin ajatellut, että menen uimaan, mutta sit mä en jaksanutkaan, kun tuli joku hirveä tuulenpuuska ja sit oli kylmä ja... Don't worry, I'll keep the clock. Sain on hirveä myrsky. Joo, täälläkin silleen, että kun Vesal on tossa... Tai siis tossa laitteessa on pari... Oi vittu, kolme linkit! Jes, mä sain sen! Mä olin fläsäytynyt. Kesä oli sen tuoli laiturin nokassa, niin se tuoli vaan yhtäkkiä. Ylös. Link aalla oli kolme. Ruusu meni justaan yhden eteen tän tunderin eteen, se ei voinu ampua. There. Mä ammuin sen. Joo. One enemy remaining. Jesus Christ, mä en kattanut. Mä katsoin karttaa just jäni siihen. Chamber oli B:llä. Sen teleportti on tullut. Ei, tää ei ladannut tää tunne. Se yritti mennä puukottaa. Sillä on aika vähän helttiä varmaan. Se on muu silti. Onks sulla tuossa? Jos se mennään tosi. Miten sä oot tuossa menossa? Mitä? Mä kysyin, onks se tuossa tästä? Mihin sä meet? Mä olin menossa tänne midiin. Mulla on pommi. Aa, oh, niinpä se onkin. Mä en mene pomminkaan sinne, mihin kukaan muu ei mene. Okei. Heitä tähän vooli. Niin yksi oli sen pylvään takana. Se vittu se nyt on? Varmaan jossain vittu midissä. Me heitty wallin tänne. Mut toi wall on... Yli näin. Sit se ois on tuo B-linkis. Ei! Se saattaa tulla tuon longista. Vastava täältä. Romulo eniten tappoi, kun mä... Sheriffi. Sheriff Marshall. I will fulfill my purpose. Ihan kun se joku tyyppi. Sheriffi Marshall. Sheriffi Marshall mun alter ego. Sun täytyy ehkä vaihtaa sun tota... toi Valorant-nimi. It's down, guns up, get deadly. Mä tiedän Pearlia, niin Chamberilla oli ton tän laatikon päällä juttu. Sit mä teleporttasin, mä olin huomioon, Kaks. Mä pläsää! Okei, okay, en enää. Te menitte. Spike down A. Mitä vittua? Heittää heti päähän. Me saatiin kaks putkee. Don't get shot. Human brains are hard to replace. Niille ei varmaan on. Mä fläsään itteni sisään. Kuka ei varmaan ammu mua Marshallin päähän. Tai Vandalin. Okay.
Voi vittu, toi vittu reisipommi! Veti mut ihan väärää kohtaa. Vittu, sieltä tuli toinen. Last player standing. Mulla oppi. Takana oli. Hiram, stay safe. We are going back in. Tuo peli se vittu nopea. Antaa peli. Mä en pelaa näkö huonosti. Charlie Mike, let's move. Holy shit! Guards. There are good guns. Help! Joku tulee tää. Midis tuleeko? Mä oon vähän niinku jumis. Ei vittu! Hyvä, hyvä, hyvä! No se ei ainakaan ikinä arvaa, että tuut sen takaa yhtäkkiä. Operator. Why and that why need stay for white base? Remember this. Deutsche, Deutsche. Mä menin tänään maastoon. Silleen, että niiden varaus oli englanniksi. Ne ei puhu sanakaan englantia. Ei, ei, ne puhu suomea. Mut siis se toinen niistä ei oo suomalainen. Se oli seitsemäinen. Okei. Pääsisin myöskin. Kyllä se on taas. Ottakaa, osaanko mä heittää tästä? Fuck that! Ulti poissa tuolta chamberilta. Reissi kuollu. Tulla sit pommi, Ruusu. Jep. No toi tunderi kattoo, eiku se on keko, joka kattoo taakse. Joo. Mä tiedän, että siellä on. Aha, sä tiedän, että mä oon siellä. Vittu! Joo. Last player standing. Miten vitussa toi muka osunut? Ai saatan. Mä osuin tohon sakeen seilhaan, se ei mukaan osunut tohkoon. I'll survive a dent or two. Can't say the same for you fragile humans. Can't say the same for you fragile humans. Go, go, go! Alstron on tosi läski. Ai on. Joo, oliks...
ne pitäisi mennä koulutukseen syksyllä. Koska mä luulen, että niitä piti mennä jo keväällä. Ne ei voinut, koska ne oli niin läskejä. Oh no. Ausruun ei siis pääse. Kahden loppirahat. Sitten on... Ja me oltiin niinku... Pystyy käydä syömässä aamulla jotain heiniä. Oppi. Toi pommi häiritsee liikaa mun liikkumista toi. Sä hyppäät sen toiselle puolelle. Aha. Mut sitten. There. Mä näit sen. En mä tajunnut. Mä en tajunnut, siellä oli Viper. En mäkään, mut se tei niin mäkin, Viper sen. Tietenkin. Siellä oli Sage ja siellä oli se Keijo. Se Viper tuli jostain ihan mistä, niinku, jostain. Se tuli sieltä se ultista. Niitähän oli kolme. Niin, kun sä tapoit sen Viperin. No, kun sä näit sen Sagen ja Keijon, ekan kerroksen pikki. On aika tasainen muuta kuin et niitten kolme. Niin mä olisin, että on aika tasainen muuta, paitsi et ei tää kyllä oo. Kaksi oli tuo B-pussas. Joo, niillä oli kaksi oppia äsken. B on aika suicide. Pittu. Hyvä. Hiihaa. Äkkiä. Tuoskaa. Ei kuulunut. Last player standing. Sä oot niin kaukana. Jee, molemmat teilit tehty. Omen card. Okei, mitäs sitten? Varmaan vaan uutta unratedia. Let's go. Me oltiin 4v2. Ja me hävittiin se. Se oli mun paras roundi.